No niin, ja Bluesin Suomen Cup taival on nyt tämän kauden osalta ohi. OIF oli selvästi parempi. Joukkojen varakapteeni Petteri Alavuotunki, kommentit ottelusta. Ensimmäisessä erässä oltiin ihan hyvin mukana, että kaveri oli siinä pikkusen vielä ehkä unessa voisi sanoa näin, mutta toisen erän alusta eteenpäin niin aikamoista haipakkaa mentiin. Vastahyökkäykset oli nopeat, hyökkäykset oli nopeita ja tultiin kolmelta kaistalta ja aika nättejä kaappeja vastustaja siinä sai naputella sitten tähän sunnuntai-iltaan, mutta oli siellä meilläkin ihan omia hyviä hetkiä ja välillä oltiin ihan hyvinkin pelissä mukana. Varmaan tuo hyvää energiaa meillekin tää peli. Joo, tuossa katsomoon pisti silmään se, että loppuun asti kolmannessa kierrässä, kun peli oli jo ratketut, niin joukkue jaksoi hyvin yrittää ja tsempata. Teillä on vissiin aika hyvä joukkuehenki. Kyllä se on ruvennut tässä rakentua hiljalleen ja varmaan se Kapi Oulun reissu itse ei valitettavasti mukana siellä päässyt olemaan, mutta jotenkin tuntuu, että sen jälkeen varsinkin on ollut ihan hyvää henkeä. Ja oikeastaan varmaan noista syksyn alkulämpöfutiksista sieltä se on lähtenyt kunnolla kasvaa, että siellä on ihan hyvää läpäheittoa. Ihan hyvä meininki on, treeneihin on mukava tulla ja hyvä jengi tää on. No milläs mieli nyt kautta eteenpäin? Tuossa eilen napsittiin tärkeä tasapeli Kospilta ja ensi viikolla taas sarjapelit jatkuvat, niin millä mieli odotat niitä? Hyvää treeniä nyt ja pikkusen terävämpää tekemistä koko ajan, että siellä alkaa olla näitä tämänhetkisiä päävastustajia tulossa vastaan nyt, niin omalla hyvällä pelillä lähdetään pelaamaan ja sieltä pitäisi voittoja pystyä kaivamaan. Kiitoksia haastattelusta ja tsemppiä jatkoa. Kiitos.